Erinomaisen hyvää maanantai-huomenta. Erittäin hyvää huomenta ja haluan korostaa, että nyt on vasta epäily kyseessä siitä, että on maanantai. Mikä on ne merkittävimmät elementit radiossa, minkä kuuntelija kuulee? Kuuntelija kuulee musiikin. Se on aina ollut tärkein kriteeri, kun kuuntelija päättää, minkä kanavan valitsee. Se on sitä edelleen tänä päivänä, mutta rinnalle on tullut myöskin persoonat, juontajat tosi vahvasti. Eli musiikki ja juontajat, ne on ne asiat, mitkä kuulija tiedostaa kuulevansa. Ja sitten kolmantena toki uutiset. Millainen on semmoinen perustyöpäivä? No perustyöpäivä on se, että kello soi 5 jälkeen ja sitten tehdään hyvä lyhyt palaveri, mennään suoraan lähetykseen. Lähetyksen jälkeen meillä on aina sellainen palaveri, missä me käydään seuraava päivä, tai puidaan mennyt aamu, käydään seuraavan päivän pääkohdat läpi. Sitten mä yritän aika nopeasti päästä aina ulos täältä, koska sitten kaikki tänne luova tekeminen, kirjoittaminen, suunnittelu, mitä mä teen, niin mä vaan paremmin saan itsestäni irti jossain muualla kuin täällä Radio Novan hieman DDR-läisissä tiloissa. Mä tuun 10 aamuisin töihin, sitten mä avaan netin, katon sosiaalisen median tapahtumat, katon mahdollisesti paperilehdet myös läpi, että mitä on tapahtunut. Katon netistä uusimmat uutiset, siis uutissivustoja laajasti koitan seurata ja bongailta sieltä sitten kaikkia niin kuin mahdollisia hauskoja juttuja tai vakavia juttuja, mistä olisi niin kuin aiheeksi lähetykseen. Sitten tietenkin pengon jo tietysti etukäteen omaa mieltäni ja omia kokemuksiani. Ja sitten tietenkin aika usein tehdään esimerkiksi puhelinhaastatteluita etukäteen, että niitä sovitaan siinä päivän mittaan. Siinä on about se 4 tuntia aikaa ja sitten 2 alkaa suora lähetys ja se kestää sitten sinne kello 18. Miten nämä aamujuonot suunnitellaan? Aihealueita suunnitellaan etukäteen, jotain haastatteluja sovitaan jotain tiettyjä juttuja, katsotaanko illalla telkkarista jotain ohjelmaa, mistä seuraavana päivänä puhutaan, tai jos tiedetään, että joku iso juttu on illalla, mistä halutaan ottaa aamulla kiinni. Tämän tyyppisiä asioita suunnitellaan, mutta me eletään tosi paljon myös siinä live-hetkessä, että sitten niin kuin biisien aikana vielä pallotellaan vähän, että mikä aihejuttu siihen parhaillaan just siihen kohtaan sopii, että sellainen tietty hyvä balanssi säilyy. Käytännössä sillä tavalla, että ei niitä kauhean siis missään nimessä kirjoiteta auki niitä spiikkejä tai mitään, että se on sitä aika vapaat taiteilua kuitenkin. Kyllähän niitäkin radioasemia löytyy, mistä sen selkeästi kuulee, että tullaan lähetykseen 5 minuuttia aikaisemmin, kun se alkaa. Että se on ammattitaitoisen ja kunnianhimoisen juontajan homma, että funtsataan, mitä siellä ihmisille töttöröstä tulee ulos. Sanoisin vielä siitä, että sitten tehdään vaan se 4 tuntia. 4 tuntia esimerkiksi 5 päivänä viikossa, tällä hetkellä me tehdään 4 päivänä, mutta se on ihan hiton pitkä aika. Se on tosi intensiivistä duunia. Jos sen tekee todella niin kuin me tehdään, että jos emme puhuta mikkiin, niin me puhutaan puhelimeen, nauhoitetaan puhetta. Jos emme tehdä sitä, niin sitten me leikataan niitä puheluita, tehdään koko ajan. Mä oon aina sanonut siis, että se 4 tuntia suoraan, niin se vastaa sellaista 6,5 tunnin duunipäivää ihan heittämällä. Mä itse teen aika paljon muistiinpanoja ihan vapaa-ajalla niin kuin asioista, että mitä mä voisin puhua. Että se on niin kuin koko ajan läsnä se työ, vaikka tällä hetkellä teenkin yhtä lähetystä viikossa. Paras sisältö olisi koukuttavaa, olisi mielenkiintoista, olisi viihdyttävää, informatiivista ja siinä se oikeastaan onkin. Aika helppo resepti ja sitten kuitenkin ihan helvetin vaikea, koska jokaisella kuuntelijalla on tietysti oma makunsa. Hyvää huomenta. Studiossa Aki Linnanahde, Tuomas Enbuske ja Minna Kuukka. Musiikkiosaston päätehtävä ja tarkoitus on löytää kaikesta tämän päivän niin menneiden vuosikymmenien, meidän valitsemien vuosikymmenien niin kuin miljoonien biisien joukosta ne, joita suurin osa suomalaisista haluaa edelleen kuulla, joista ne on kiinnostuneita, joita ne haluaa kuulla uudelleen ja joissa on hyvät niin sanotut niin kuin positiiviset tunnusluvut. Radio Nova. Uutta musiikkia. Meidän osaston tehtävä on valmistella se musiikillinen tarjonta juontajille päivittäin jokaiseen ohjelmaan. Ja meidän tehtävään kuuluu se, että se tunnin musiikkisisältö pitää aina sisällään sopivasti klassikoita, sopivasti tuommoisia niin kuin tuoreita uutuuksia tästä niin kuin lähivuosilta sekä sitten sisältää uutuuksia. Eli se on sen musiikin hallintaa, logistiikkaa, sen musiikillisen identiteetin ylläpitoa. Uutiset ei ole niinkään kriteerinä sille,
minkä kanavan sä valitset, vaan persoonat ja musiikki. Sitten siellä on sellainen todella tärkeä elementti kuin äänituotanto, mutta sitä harvoin kuuntelijat mieltää. Radio Novan konttori. On hirveän tärkeää se, että miten musiikista siirrytään seuraavaan asiaan ja näin poispäin. Että jos tullaan mainoskatkoista ulos, niin siihen täytyy olla tarkkaan on mietitty, että minkälaisella tunnarilla sieltä tullaan ulos, että se vie siihen tunnelmaan, mikä se seuraava kappale on, mikä sieltä tulee. Tiedättekö? Äänituotannon osasto pääasiallinen tehtävä on luoda kanavalle identiteetti. Me käytetään jonkun verran alihankkijoita, jotka jeesaa meitä jossain asioissa, ja sitten itse tehdään hirveän paljon. Joko käyttämällä niin kuin valmiita äänikirjastoja, efektikirjastoja, mistä otetaan ääniä, tai sitten tehdään musiikit ihan itse ja alusta asti loppuun asti ja katsotaan, mitä lopputulos syntyy. Nyt mä oon tekemässä tästä vähän semmoista modernimpaa versiota. Okei. Eli mä käytän vielä tuon vanhan. Sitten mä muutan sen tunnelman vähän toisenlaiseksi. Äänituotannon kanssa mä oon ihan päivittäin tekemisissä, koska mä kirjoitan sinne näitä promootioita ja tekstejä. Toimituksen tuotannon kanssa jatkuvasti tekemisissä, koska mä niin kun sitten vastaan osittain heidän sisällöstään ja ohjeistan heitä käsittelemään näitä aiheita, joita mä oon esimerkiksi vaikka promootioita tehnyt, jotka kattaa koko kanavaa, tai teemapäiviä, niin silloin ne menee koko kanavan läpi. Se on niin kuin meidän sisäinen mainostoimisto, jos näin voisi sanoa. Eli kun meille tulee tämmöinen hyvin perustuote sisään, se menee Jupen niin kuin ideamyllyn kautta, jolloin siitä kääntyy jotakin paljon mielenkiintoisempaa. Sekin on kivaa, että sä pääset niinku tavallaan kokeilemaan joka osa-aluetta. Myös tuo meidän nettitoimitus, niin teen kauhean tiivisti yhteistyötä heidän kanssaan, koska nämä kilpailut ja muut mun tekeleet yleensä niinku ulottuu sinne asti ja he sitten muokkaa ne sellaiseen muotoon, että joku niistä jotain tajuakin netissä. Nettinurkka on semmoinen 3 ihmisen työpiste, jossa me tehdään radionova.fi-sivun sisältöä ja sitten myös hallinnoidaan meidän somekanavia. Ja sitten on Novastage tietenkin, mihin tuutataan tavaraa meidän huoneesta käsin, eli siellä editoidaan ja tehdään nämä hienot musiikkivideot tai esitykset valmiiksi. Miten tärkeässä asemassa tänä päivänä verkko on radiossa? Se on tosi tärkeässä. Sillä kilpaillaan, jos ei nyt ihan yhtä kiivaasti kuin näillä kuuntelijaluvulla, niin aika lähelle. Mä tuotan myös Vappulandia-ohjelmaa, eli Vappupimien perjantai-showta, eli se vaatii paljon tekstin tekemistä ja ennakkoduunia. Tuottaja vastaa lähetyksestä siitä, mitä sisältöä siellä on, mihin juttuihin tartutaan, ketä tulee vieraaksi, miten käsitellään, mitä kysytään. Suhde on mun mielestä sellainen, että tuottaja ja juontaja pelaa samaa maaliin, eli saada se ohjelma ja juontaja kuulostaa niin hyvältä kuin se on mahdollista. Ja se onnistuu sillä lailla, että meidän suhde, mä koen sen niin, että mä oon siinä valmentaja ja se juontaja on se urheilija. No meidän tiimissä tuottajan rooli on sellainen, että hän omien sanojensa mukaan toimii vahvistajana. Liima kaiken välillä, että ohjelma toimii mahdollisimman hyvin, että hän pyrkii auttamaan. Nyt uutisia kello 13. Jouni Sipilä toimittaa uutiset. Radion tehtäviä klippejä käytetään maikkarilla ja tietysti päinvastoin, että äärimmäisen tärkeä toiminto. Ja meillä selkeästi erottautumisen väline. Väittäisin, että Yleä lukuun ottamatta meillä on Suomen laadukkaimmat, monipuolisimmat uutiset. Meillähän tulee 3 uutistoimiston tarjonta ja lisäksi kaikki, mitä MTVn uutiset tarjoaa netissä, televisiossa. Kaikki uutisvinkit on meidän käytettävissä, eli yhteistyötä tehdään tämän talon kanssa kaikilla sektoreilla. Lifestylen kanssa tehdään yhteistyötä, sieltäkin saadaan uutisia. Se on se tarjontapuoli. Ja sitten koitetaan täällä miettiä, että minkä tyyppiset uutiset kiinnostaa Radio Novan kuuntelijaa. Meillä on täällä MTVn uutishuoneella oma koppi, jonne mennään kaikessa rauhassa lukemaan uutisia, äänieristetty hyvä koppi.
Meillä on lukuvuorossa aina sellainen, joka vastaa ikään kuin lähetyksistä. Sitten on yksi ihminen, joka tekee erityisesti radion tarpeisiin tällaisia haastatteluja. Ja sitten kun täällä syttyy tänne punainen valo tänne lamppuun, niin sen jälkeen sitten lukija voi antaa palaa. Ja Radio Nova ajaa myös kaikki tunnarit tuolta yläkerrasta, eli meidän ei tarvitse näistä huolehtia. Radio Novan iltapäivä. Ile Jokinen ja Elina Viita. Tervehdys ja oikein hyvää iltapäivää. 4 minuuttia yli 15 on kello ja nyt elämme jännittäviä hetkiä. Kuinka kirjava ja laaja on tämä radiomaailma. Jokainen päivä on aidosti erilainen. Se tuntuu juontajan työssä. Joka päivä, kun sä tuut tuohon koneelle ja rupeat katsoa, mistä ihmiset nyt puhuu, mitä uutisissa on nyt tapahtunut, mistä mä haluan ihmisille kertoa ja millä tavalla. Jokainen päivä on erilainen. Ja se itsessään jo tekee tästä koko hommasta niin kuin äärimmäisen tämmöisen liikkuvan ja monipuolisen ja joka päivä se sykkii niin kuin eri suuntaan. Alana maailman paras ihan sen takia, koska sen lähtökohtainen tehtävä on olla erilainen kuin edellinen päivä. Et on vaan niin rikasta ja niin monipuolista. Se ehkä jossain vaiheessa kääntyy itseään vastaan, että sinulla rupeaa tulemaan sellainen, että onko kaikkien osien pakko liikkuu joka päivä. Ei ole mitään tällaista. Aivan. Se voi olla kilpailuvalttikin. Toivotaan parasta. Konttori nyt tänne studioon. Enbuske Linnanahde Crew jatkaa jälleen maanantai-aamuna, eikö niin? Kyllä, ja silloin me tiedetään, että onko Suomi voittanut Euroviisut, kuka on demareiden uusi puheenjohtaja, onko se Antti Rinne vai Jutta Urpilainen. Meillä on mielenkiintoinen viikonloppu edessä. Moi moi. Hei vaan.